Meillä oli Taina ja Doberman tulossa. Some soul born to be wild. Vai niin on syntynyt villiksi? Ei siinä kyllä hirveästi villyyttä tänään ollut. Viimeksi oli kyllä vähän enemmän. Samoin tässä parissa ohjaa vielä nätisti. Näkee, kun tässä parissa ohjaa jännittää hivenen enemmän. Näkyvät ulospäin. Samoin jälleen koira saisi tuoda itseään ulos paremmin. Saisi tuoda sitä riemukkuutta, energisyyttä, iloisuutta sieltä. Samoin se on vähän kanssa, se on kehoton ajoittaa sen. Nyt parantaa kyllä loppuvuoden liikehdintä. Jos katsotaan seuraamisia, niin seuraa kytkettynä hyvin paikkansa pitää, mutta pitää paljon näkyvämmän, pysyvämmän kontaktin ohjaajaan. Koko seuraamiskaavion ajan samoin käännöksissä se on tosi voimakkaammin tarkkaavaisemmin mukana. Jotenkin täyskäännöksissä, missä vähän kestää. Ohjaaja melkein vähän joutuu jo väistämään, että koira kerkeää alta pois. Vapaana seuratessa se aloittaa huolimattomasti sen seuraamisen. Ohjaa pitkän sivun jälkeen antaa pienen lisäkäskyn, sen jälkeen koira parantaa selkeästi seuraamistaan, ottaa jo kontaktin ohjaa. Nyt se on hyvä, se pysyy hyvin loppuun asti, mutta jälleen se kyllä olla käännyksessäkin tehokkaampi, tarkkaavaisempi. Samoin sulla on tuolla henkilöryhmää kun mennään. Kyllä se tarvitsee vähän ohjaalta ylimääräistä apua, että vähän kiinnostuu maasta. Mutta hyvin hetkellisesti. Sitten liikkeessä on muuten moitteet on, että saisi olla paljon tarkkavaisempi liikkeen loppuosan ohjaaja kohden. Maailman luokset tulos, sen kanssa alkuiseen moitteet on, mutta luokset tulos korotus on energisempi, tehokkaampi ja jostain syystä se tänään on rakastunut tuohon ohjaajaan edessä istumiseen, mutta siirtyy kuitenkin lopuksi ilman väkipakkoa ohjaan sivulle. Paikalla häirinnällä se ei huomautettua, samoin totteluus on tänään hyväksytty. Aplodeja! Jätääkö nyt minkä takia ne taputtiin? Ei!